Marika Hölttä, despiina, antipatriarkalisti, vapaan seksin kannattaja. Simo Mäkinen, Ferrando, hurmuri number one, kuumakalle. Ivana Srbljan, Dorabella, loves her sister's boyfriend. What Dorabella wants, Dorabella gets. Sauli Tiilikainen, eräs herra Alfonso, pinttynyt naisten vihaaja. Itse Piru, karvajalka. Annami Hylkilä, Fjordi Lintsi. Tiukka isosisko, jonka pinnan alla kuoluu. Valtteri Torikka, Kuljelmo, Pelkuri, Kylmäkalle, mutta myös Urmi. Tervetuloa Vaasan kaupunginteatteriin kokemaan oopperaa. Kuusi!